ystäväkäs. Hyvää huomenta. Minä voin jatkaa vielä unta vähän aikaa. Okei. Mä voisin mennä tekemään sitä aamulla. Oi. On iso vatsa, kun vauva siellä löyhää. No, kauhea nälkä. Menen katsomaan, mitä voisin tehdä aamupalaksi. Voisin ehkä ottaa vohveliraudan. Joo, vohveleita. 1, 2. Jee. Nyt vien neulkkariin. Ai niin, piti siivota. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Tipuin sängystä. Mitä ihmettä? No, tänne se luuta. Mene sinä lepäämään. Minä vien tän pois. Ai, Nami vahvelit. Mä annan ne tohon sulle. Voidaan syödä yhdessä. Tossa. Anna niin, minä laulan sunkaan. Minä rakastan sinua. Niin, mutta mennään vaikka joskus taas ulos. Joo.